Jätkät liike, oma peli heti. Kolmas jo. Iskä mä sain äsken 31. Iskä. Sitten tuli, kun mä oon maskiottanut, niin se on niinku meille tavallaan kosketus, kun tuli meidän heittoon. Joo, kyllä. Ei mä unohdin käynnistää. Joo. Ei se laskee sen silti, ei se aika vaan. Huomasi kuitenkin näin ajoissa sen. Niin. Jos pallon menetys on vastustajalle kosketus. Keskelle oli. Selvä vaan. Toi soot. Ja rauhassa. Tää oli sitä näpyttelyä. Joo, se on aika kova homma. Sitä mä tarkoitin just, että se ei sitä ei niinku vaihtojen pyörittämisen ohella tehdä. Tavallaan kun yksi pitää pallon, niin silloin ei tapahdu mitään. Joo. Onks tää sit shot? Shot on, joo. Se tavallaan shot on, niin sitä varmaan ottaa sit vastustajallekin myös sen pallon. Siis tavallaan joo, se verkkaa niin. sinne. Itse täytyypä muuten kattoo. No kyllä se varmaan tekee sen, ei se muuten mitään logiikkaa olisi. Kasper, vedä alas asti, voi vähän tiukkaa. Nyt Juha! Vastaan, Santeri vaan. Shot on. Se oli goal save, joo. Niin shot on. Aksu! Kurner, tonne. Aksu! Aksel Vaisto! No. Ota hetki, äiti tulee sitten taas vielä. Tule. Mä en millään halua olla tylsä ihminen, mutta kun toi on 20 senttiä tuossa pelikentältä. Joo, kyllä mä väistän sit, jos sen tulee sinne. Tässä pallon, tonne meni Kasperille, se oli shot on. Sieltä tuli kans shot. Tää oli Allu. Ja noi on just tosi vaikeita noin. Joo. Sitten pakki osasta kuntoon. Hyvä Allu. Tulee. Aika hyvin. Oli täällä laidassa. Se uskalla mennä sinne. Varo! Kasper, sun mies siinä! Ja vastustaja saa niistä. Täh? Ollaan kengänauhat auki. Kyllä se tulee sieltä.
Hieno sietto oli se puolen vaihtoa, tosi hieno. Painattais pöydä. Haluan nyt väärällä puolella kaveri. Allu! Allu! Hyvä Allu! Maali! Kavennu! Niin. Moi. Päätörättäy, niin se on niinku short missi. Oi, hyvä. Tää on selkeetä, kun tulee pitkiä syöttöjä ja hitaita syöttöjä, mutta tää on tosi selkeä. Paitsi nyt tuli Pajalle, niin se on sitten... Allu, tuu vähän keskemmällä silloin aina, kun on jo täällä pois, Allu. Tuu vähän keskemmällä silloin aina. Ja. Tosi paljon tulee noita niitä vuorottelee molemmat. Joo, niin on. Siinä on myös miettiä, että miten se sitten järkevästi tilastoi. Helposti vetää kaksi, niin kun tekee sen ekan kosketuksen ja kuitenkin syöttää, niin tulee helposti tulee niin kaksi, koska kaksi niin tulee turvallisesti. Allu on toinen puoli. Älä tuoda tuhaittaa. Hyvä Santtu! Apu Joni! Joo, mutta sä et voi häiritä. Pottina. Kasper, älä heitä vielä! Oi ja maali! Älä huomannut! Aikanaan saa. Oi hyvä peli. Nyt kun maaleja. Pallo voisi olla laittanut sen. Nyt se pyytänyt sitä palloa. Siellä ei yritys laittaa palloa. Kumpi koskee? Roope koski. Joo, verran Ilkka päälle. Pelaa. Merkki vähän helpompia syöttöjä. Polveen kun potkaisee, on vaikea ottaa pallo haltuun. Okei. Alkaa. Oi, nyt on kiire. Hyvä Santtu! Kristo, ota... Kristo! Älä jää sinne taakse! Kova! Ja sitten apuja!
Kova Kaapo, kova! Hienoa Emil! Keskikenttä on kiire on! Ja Kristo on pelattavissa. Pelaa taksi. Sitten siihen linjalle ei lähdetä ollenkaan. Voi miten On myöhäistä. hyvä! Sivo! Tuomari katkaise peli! Vertti, oli kulmatilanne. Mä sanoin, että mene lähemmäs sitä kaveria. Miten voi olla semmoinen tilanne, että se pallo tulee sieltä, niin se kaveri on tuolla 7 metriä täällä takana. Siis että sä et ottanut kiinni siitä kaverista. Jos sä jäät alimmaisessa pelaajaksi, niin sun pitää olla sen kaverin alapuolella. Ei voi olla tommoista tilannetta. Saaks noin tehdä? Ei. Joo. Juhu! Suoraan kulmasta. Suoraan kulmasta. Kukahan se on? Ilkkaanto kulmasta. Taksi syöpä. Kumpi saa meille? Sitten niin heti. Tää on aika hauska. Voi kuka on täällä on... Oi. Tää on vastustaja. Sama on toiko kulmasta. Ja niitä väristyy. Juokse Jaakko! Mukaan kaveri. Perä! Juosta ylös! Mukaan. Mikä on Kriston pelipaikka? Oikea laita. Risto, älä mene sinne, se on oikea keskikenttäpelaaja. Ykkösellä. Vielä vaan laitaa. Vielä vaan. Risto, hei, alas pitää kans jaksaa juosta. Siellä vaan keskellä. Sä oot laittamassa sitä palloa. Ihan turhaa pallo menettää. Ihan turhaa pallo menettää. Oi. Hyvä Roope. Just noin. Omat on. Parissa tuli. Hyvä oli jätkät, hyvä Miksu! Kosketuksia. Oi, soot. Miss. Sori. Joo. Ajoissa Emil. Hyvä Roope, hienosti tulit sieltä! Toi riittää tommonen!
Toista laitaa vaan! Laitaa! Erkki tulee! Tässä on ihan siis niinku katsoa varmaan tilassa on ihan valtavasti nyt vuorotelee kosketuksia toisesta. Se on niinku, se on yleisiä biljatti. Joo, niin on. Ei Juhani pelaa. Patrick. Kristo, älä mene Sivurajalle. sinne! Mukaan, mene Jere, mene. Tää oli soot. Eikö se just kosketetaan soot? Nyt ota kunnon syötä omalla kaverilla. Saat paikan. Nyt auta tänne. Auta. No niin, nyt on auta. Sitten kaveri mukaan. Soot on ja sitten... Rohkeasti vaan, Ilkka, hyvä! Ei kulma, niin se on Se kulma. aika hassuttaa Ei kai. Ei se voi niin. En mä tiedä, en mä kokeillut. Ei, mutta sitten ihan oo. Evitä, hyvä. Mukaan Eetu. Ajaa tuolla puolella, että se vaihtaa niitä puolia. Oh. Paitsi jo. Eli se oli soot. Miss? Niin. Paitsi. Pelaa ylempänä, sä oot keskipuolustaja. Onko se 6-3 vai? On se. Tekis mä äsken noita maalia? Ei se ollut, lähellä oli. Hyvä Ilkka! Hyvä, ja sit mennään. Eetu mukaan vielä. Et oo maaliin vasemmalla yläkulmaa. Yläpiirissä. Kulma. Peli seis. Niin, protesti. Tulee tuomari kattoo. Sovittiko protestin hinta etukäteen? Päiviä keltainen. Väli vaan, hyvä! Loistavaa!
Onnia tuli sieltä näin. Eiks maali? Joo, just näin. 8-3. Pallo on vaan meillä. Eetu vähän lähemmäksi hakee, Mukaan, kun muut hyökkäät on siellä. Mikä toi yli? Asus tulee siitä, se tuli meille, noin. Sitä mä otan nostaa vaan pallon. Ota pallon. Mihin sä menet? Ehkä tonne potkis tonne. Tonne leikillä on. Mene potki äitin kanssa, joo. Taakse jää! Taakse jää! Perään. Hieno haltu. Veto, hei nyt menee. Todella hieno. Hakee! Hyvä Eetu, hieno vaihto! Kai me päälle. Taakse! Nyt on kiire! Hyvä! Hyvä Henkka. Pidä Emmi laidasta, pidä. Saa vielä. Emmi, jatkaa kanteri. Para. Pystää vielä. Jätkät pallo meille! Selkä! Onni käy auttaa. Joo, laita vaan! Takana tollasessa enääkö eteenpäin? Onko maalinteko paikassa? Auttaa! Onni! Nosta pakka keltainen! Kasper! Toinen! Aha, yli. Kasper, toinen olisi Ja ollut miten se jotenkin rohkeasti tuo raja vaan. tuo? Toinen sivuraja tuolla, mutta se Joo. ei oo. Tämä oli ihan yllättävää, että tuo keltainen viiva tuolla. Loistavasti! Ja nyt varotaan paitsiota! Ei paitsi on! Nyt on Santeri paitsiossa. Okei, sit ottaa takaisin toi tuo. Ja sit sä oot... Miss? Eikä fouli? se, niin on se, niin. Nyt tuli maali. Se ei nimenomaan ei osallistuisi peliin, niin jos kaveri menee suoraan tästä läpi ja tekee maalin, niin jos kaveri sen sivuun, niin ei se osaa. Koska se puolustaja joutuu ottaa sen kaverin, että kyllähän se voidaan ajatella, että jos se puolustaja ei pääse ottaa sitä maalintekijää sitten. Siis, mutta se on tulkinta, en mäkään, niin ei oo, en tiedä. Tämä nyt oli tuomarin mielipide. Nyt tuntuu vähän olevan semmoinen pehmeä jalka, nyt vaan tiukempaa vaan. Sijoittaja. Kavenna! Raali. Hienoa! Hyvä pojat!
Tilastoin täältä. Hyvä! Aina kun saatte, tulee kosketus jommalle kummalle puolelle, merkataan isottain edestä, joka aina saa niinku vastustajan ensimmäinen kosketus, mikä oli sortti. Hyvä yritys oli! Vähän syötöstä, niin se on sitten. Aha, tuli meidän vahingossa toi. Niin se oli meidän. Joo, katto näköjään. Se niinku täytyy katsoa. Se kävi taas keltaisen välissä. Niin. Hirveästi tossa. Taas menee noin, sit Tommi otti pallon. Noin. Vähän oli käsi ylhäällä. Joo. Sitten saadaan taas tosta noin. Santeri kosketus rekisteröity, mitä tapahtuu sen jälkeen. Oho, kyllä. Kosketus. Vastustaja katkaisee. Ja sitten varmasti Ilkka! Hyvä! Nyt mä veko jo. Oma. Ei, siis miksi mä en kääntänyt tuota kameraa? Ja nopea vaan Kasper! Soot. Miss tolle? Ei kun eikö se ole shot on? Ei sot on. Niin, oli. Torjuntahan se oli. No mut. Se oli fouli. No mut. Fouli. No joo. Kristo on vapaana hienosti. Saa, ne ei saa, mutta sitten tulee meille. Kasvaa noin, kosketus. Vahva syöttö. Hyvä oli Roope! Kosketus. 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 Vähän menetyskosketus. Vastustaja taas sai pallon. Sama pelaaja, meille kosketus. Ja vastustajalle soot. Loppuun asti keltainen pelataan Pidetään sitä täysin. palloa koko ajan! Pidetään palloa! Pidetään palloa! Nyt on paljon vastustajia siinä. Kuka Roope vielä? Eikö jättä juosta? Paitsi on koulu. Oma taikka puolustaminen. Ja pidetään meillä palloa! Sitten se oli soot. Ja nopeeta! Vertti hakee, Vertti hakee!
Pelaa. Varmat pois. Varmat. Hienoa. Shot on. Niin. Se teki todella hienosti se. Aika rauhallista on poikien peli jo. Itse asiassa todella hyvin toimii siellä. Vielä saa. Pelaa vaikka maalivahille. Maalivahille vaan. Hyvä. Sitten kummalle menee? Meille. Tonne. Henkalan pistolle. Sitten ei kumpikaan tee maa. Kuka tulee takaa? Niin kato, joku nyt tekee sen tuolla noin. Tää virkaa siellä. Veto vaan! Okei, sun on vetää. Siirrellään liikaa paljon. Emme tule jo. Se on muutenkin vähän niinku väärä paikka silleen, että kun pelataan kahdella pakilla Joo. ja toinen on täällä, niin ei se voi olla silloin tuolla. Niin. Se pitäisi aina tulla silloin siihen keskelle. Mut kerro millä sen saa silleen niinku päähän. Niin No niin, siitä tapellaan paljon. Biljardissa on meidän. Tonne tulee kosketus. Siva menee, muutkin menee. Sitten tulee Roopelle kosketus. Saa vastustajan väliin. Toinen kosketus. Ja toi shot on. Tuolla sellastuksella ei ihan vielä maksu-TV:lle pääse. Kosketus. Ja nyt vastustajalle kosketus. Hyvä Henkka! Sitten pitäisi vielä sanoa ne, niinku nämä nimetkin vielä. Montako metriä kukin on juossut? Joo, ja sitten niinku tavallaan tästä niinku Raimo Häyren selostaa sit siinä välissä kaikki muut isät ja äidit ja enot ja siskot ja veljet. Maali. Eli maski shot on ja goal ja rangaistuspotku. Anna liipaa! Erkki on siellä! Anna liipaa! Apu! Nyt sitten veli antaa Jari. Ei takana on kavereita! Selkä, varsin. Ja sit taas takaa. Hyvä. Hyvä on. Pidetään. Apuja! Olisit huutanut, että anna tulla. Se olisi tullut paljon paremmin se pallo. Jaakko olisi antanut tulla sen, niin olisi ollut paremman hyökkäyksen siinä.
Fiksu, alas vaan, ota se vitonen kiinni vielä, ota vitonen kiinni! Väärä peliasento Miksu. Joudut pelaa taas selkää tonne taaksepäin. Se on tainnut tulla vaan tossa. Toi on tärkeä juttu tuo, että onko se miten sä otat pallon. Aika riski on kyllä Kasperi. Voiko se... Meitä täällä etuoitellaan alvan niille. On ja... Tuolla myös. Taas siellä! Vai, stop! Hyvin karvasti Krista pallon pois, että meni virhe. Oliko se paali siinä vai? Okay. Joo, oli. Sitten vaan stop. Haluatko sä raportoida En mä halua statistiikan? raportoida tosta mitä mulla on. Nää pitää aika kohmeessa. Kato ne maalin sitä vaan. Tämä on samassa sarjassa meidän kanssa on nyt. Laita sitten viestiä. Eikö huomenna ole siellä Polavirissa? Rone Pulamuun, koska mä oon laittanut sille viestiä. Onko toi niinku ihan joku, pitäisikö minä ostaa joku? Niin, mutta se ei oo mikään kuukausi. Siinä on niinku ideana, että mä niinku joka kerran kun koskettaa ekas pallon